Hei ja tervetuloa Betania kirkkoon. Minun nimeni on Gabriel Grönruus ja toimin täällä pastorina. Tänään tulette näkemään tämmöisiä iloisia ihmisiä, jotka toimivat täällä suomen kielellä. Betania kirkkohan on alkuperältään ruotsinkielinen, mutta yhä enemmän täällä on suomenkielisiä mukana toiminnassa. Ja tästä tulet nyt tänään saamaan vähän enemmän tietoa. Tervetuloa Betaniaan. Hei. Ensin mä haluaisin vähän kertoa sulle, että miksi me on tehty tämä pieni videon pätkä tänne. Nimittäin on varmaan niin, että on ihmisiä, jotka ei edes tiedä, että Betanian seurakunnassa kokoontuu suomenkielinen ryhmä. Ja nyt me haluttaisiin hiukan esitellä tätä ryhmää ja kutsua sut mukaan tähän ryhmään tavalla ja toisella. Jotkut teistä, varsinkin meidän naapurimme, ovat ehkä saaneet tällaisen kortin, jossa lukee, että siunausta uuteen kotiin. Ja me todella halutaan toivottaa sut tervetulleeksi Sipooseen, oletpa tullut kauempaa tai tuolta Sipoon reunamailta. Ja tämä ryhmä tällä hetkellä kokoontuu netin kautta. Ja sen tähden on tärkeää, että sä saat meistä jotain kosketusta. Mun nimeni on Raili Tanskanen. Mä olen ollut täällä noin 7 vuotta mukana ja tällä hetkellä toimin yhteyshenkilönä. Mun sähköpostiosoite ja myöskin puhelinnumero löytyy tuolta kotisivulta. Ja mä pyydän, että ota rohkeasti yhteyttä. Mä lähetän linkin, jonka kautta sä pääset meidän nettikokoontumiseen, jotka ovat sit aina torstaisin kello 18. Tervetuloa mukaan. Ja nyt mä annankin pienen mahdollisuuden meidän ryhmäläisille esittäytyä ja näyttää kasvonsa. Koska nyt kun emme muuten pääse tapaamaan, niin ehkä sä tunnistat meidät tuolla kaupoilla tai kylillä, niin ota rohkeasti hihasta kiinni ja tule juttelemaan. Ja ensiksi mä annan mahdollisuuden Harriet Nurmelle kertoa jotakin. Hän on ollut pitkään tässä ryhmässä jo kauan ennen minua. Ja sitten osa meidän musiikkiryhmästä on täällä meidän pianisti Mika. Ja sitten laulajana on tällä kertaa Eeva Kukkola. Olkaapa hyvät. Hei, mä oon Harriet Nurmi ja mä toivotan sut tervetulleeksi tänne Betaniaan. Mä oon ollut jo pidemmän aikaa, Betaniahan täytettä 100 vuotta tänä vuonna. Mutta mä en ole niin kauan ollut täällä, mutta mä haluan vaan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tänne meidän suomenkieliseen rukouskokoukseen tai rukousryhmään tai ihan miksikä vaan. Täällä on ihana olla, me saadaan hyvää opetusta sanasta ja me saadaan luottavaisesti kertoa, jos meitä joku asia painaa. Mä oon ainakin saanut kokea täällä Betanian seurakunnassa valtavaa Jumalan rakkautta. Mä oon saanut tuntea täällä, että musta välitetään. Mä oon saanut oppia tuntemaan sen, että meidän kaikkivaltias taivaallinen isä on mun kanssa joka hetki, niin pienissä kuin suurissakin asioissa. Ja sen takia mä haluaisin toivottaa sutkin tänne tervetulleeksi jakamaan tämä ihana ilo. Me saadaan oppia tuntea Raamattua ihan sieltä vanhasta testamentista tänne uuteen testamenttiin. Ja kuitenkin nähdään myöskin se, että meidän koko kaikkivaltias taivaallinen isä on meidän kanssa koko joka hetki. Ja kiitos siitä, että mä oon saanut kulkea tämän tien ja mä saan olla armosta uskossa. Siitä on pitkä aika, kun mä sain kokea sen, että Jumala rakastaa mua ja hän rakastaa mua edelleenkin. Ja tervetuloa teille kaikille. Minä olen Eeva Kukkola, asun perheineni Hinsbyssä. Ja tulin ystävän mukana tähän seurakuntaan muutama vuosi sitten. Olen saanut täällä ystäviä ja pieniä tehtäviä, niin kuin tämä laulaminen. Tervetuloa mukaan. Mun nimi on Mika Korhonen ja mä oon täällä soittanut hyvin pitkään. Olen
ja tervetuloa munkin puolesta mukaan. Niin kuin vuoret nää ympäröin paksoamme, sinun armosi, Jumala, meitä ympäröin. Niin kuin vuoret nää julistaa kunniasi, niin me tahdomme korottaa Herran nimeäsi. Halleluja, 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 amen, amen. Niin kuin luminen maa heijastaa säteet auringon, meitä rohkaisee jakamaan Jeesus valoasi. Meitä taivas ja maa opettaa matkallamme. Samoin sanasi saa lohduttaa tiesi kulkijaa. Halleluja! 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 Pelastus on lahja Jumalalta. Ja tämän lahjan, kun saa ottaa vastaan, niin saa kokea elämänsä niin rikkaaksi, että sitä ei enää tahdo toiseksi vaihtaa. Ei niinkään tässä maallisessa mielessä, vaan hengellisessä. Jeesus esimerkiksi sanoi, että minun rauhani sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Tällaista rauhaa ei voi saada mistään muualta kuin Jeesukselta. Ja tämä Jumalan lahja, mitä enemmän sitä oppii tuntemaan, niin se vaikuttaa sen, mitä Jeesus sanoo omille opetuslapsilleen lähettäessään heitä evankeliumin työhön. Että lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Ja näin mekin tahdotaan jollakin tavalla välittää sitä Jumalan lahjaa eteenpäin, mitä me ollaan itse koettu. Ainakin jollakin tavalla auttaa, että toisetkin kokis sen, että mistä hyvästä me ollaan päästy osalliseksi. Mulle tuli mieleen mun isäni. Mä olen ollut nyt uskossa, niin kuin me sanotaan 46 vuotta. Ja se on jo aika pitkä aika ihmisen elämässä. Muutama vuosi sen jälkeen, kun mä tulin uskoon, mä aloin puhumaan tästä mun isälleni. Tuolle hiljaiselle, mukavalle, huumorin tajuiselle ja sodan käyneelle miehelle. Hän sanoi, katso minun ja sano näin, osoittain käsiänsä. Raili, minä en ole koskaan elämässäni saanut mitään, ilman että nämä minun käteni ovat sen työllänsä ansainneet. Tiesin, että isäni todella puhui totta. Olen Itä-Suomesta, maalaiskodin kasvatti. Siellä kyllä tiedettiin, mitä työ on. Vastasin isälleni jotenkin tähän tapaan, että isä, pelastus on Jumalan lahja meille, koska kukaan meistä ei pysty sitä itse ansaitsemaan. Mutta Jeesus on ansainnut sen meille, eikä vain työllään, vaan antamalla oman henkensä, oman elämänsä meidän edestämme. Ja näin tämä pelastus on Jumalan lahja. Ja olen tosi iloinen, että isälleni se sitten pikkuhiljaa selvisi ja hän sai omistaa oman elämänsä tämän Jumalan lahjan. Ja tätä me ollaan nyt tarjoamassa täällä Sipoossa ja tätä välittämässä. Ja nyt tähän loppuun tulee Nils Gustav Blom opettamaan meille vähän lisää vielä tästä. Ja me ollaan todella iloisia siitä, että Nils Gustav on tullut tähän suomenkielisen ryhmän joukkoon opettamaan meille Jumalan sanaa. Vaikka hän itse on ruotsinkielinen, niin hän opettaa meille suomen kielellä. Ole hyvä, Nils Gustav.
Kun varmasti tiedät, niin Jeesuksella oli 12 opetuslasta. Ja ei tarvitse pitkään lukea Raamattu ennen kuin huomaa, että kyllä ne olivat todella erilaisia. Ihan kuin mekin täällä Betaniassa olemme, ei vaan samanlaisia, vaan erilaisia ihmisiä, joka sopii seurakuntaan ja niin. Ja siellä oli Pietari ja siellä oli Johannes ja oli ne erilaisia ja eri ammatteja ja niin poispäin. Yksi Jeesuksen opetuslapsista oli Tuomas. Oli hän ainutlaatuinenkin. Ja jotkut meinaa, että hän oli tuommoinen epäilijä. En mä tiedä, jos hän epäilijä ollut, kun hän vaan kertoi, miten asiat ovat. Hän uskalsi sanoa mielipiteensä ja hän uskalsi kysyä ja jopa keskeyttää, jos hän tykkäsi, että nyt pitäisi kysyä jotakin. Ja kerran Jeesus, kerrotaan, että Jeesus ennen kuin hän meni Golgatalle ja kuoli meidän syntyjämme edestä, niin Jeesus piti jäähyväispuheensa. Ja tämä puhe oli pitkä ja Jeesus alkoi tämän puheen ja vähän aika oli puhunut ja sitten hän sanoi näin, te tiedätte kyllä tien sinne minne minä menen. Tiedättekö kuka keskeytti hänen keskellä puheensa? No luonnollisesti Tuomas. Hän uskalti keskeyttää, hän uskalsi kysyä ja Tuomas sanoi, Herra, emme tiedä, minne sinä olet menossa. Kuinka voisimme tuntea tien? Tämä oli tosi tärkeä kysymys. Tie Jumalan luo. Tuomas koki, että miten mä voisin sitä tiedä. Ja hän uskalsi kysyä Jeesuksesta, että no kerro se tie Jumalan luo. Miten mä pääsen Jumalan luo? Miten mä pääsen kerran taivaaseen? Siis se oli se ajatus, mitä siinä oli. Ja se on ihmeellistä, että Jeesus, hän todella otti Tuomas ihan tosissaan, ihan vakavasti. Ei hän hermostunut siitä, että joku tulee keskellä hänen puheensa keskeyttämään hänet, vaan hän katsoi Tuomakseen. Tuomas esitti. En tiedä, oletko samalla mieltä kuin minä, mutta mä koin, että Tuomas esitti elämän tärkein kysymys. Kerro tie, en minä tiedä. Ja oi, nyt on jännä paikka. Tosi jännä paikka. Mitä Jeesus vastaa? Tuleeko nyt suorituksien päälle, vaikka kuinka monta, että jos tämä ja tämä ja tämä ja tämä pystyt tekemään, niin kyllä sen sitten Jumalan luo pääset ja taivaaseenkin lopuksi. Vai joku vaikea oppi, jos tämä nyt vaan käsität ja ymmärrät. Mä ymmärrän, että Tuomakselle tämä hetki oli tämmöinen mahtava helpotus. Sillä Jeesuksen vastaus siihen kysymykseen, tie Jumalan luo, se oli niin yksinkertainen. Tiedätkö, mitä Jeesus vastasi? Hän sanoi,
minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kauttani. Siis vastaus on persoona, Jeesus Kristus. Vastaus on suhde häneen. Se on tie Jumalan luo. Se on tie taivaaseen. Mä en tiedä, oliko Tuomas kuullut tämä ennen. Oli hän 3,5 vuotta ollut Jeesuksen kanssa. Ehkä hän oli kuullut sitä, mutta joskus on näin, että jos jotakin on, mitä mä sanoisin, yksinkertaista, ei niin vaikea, ei niin monimutkaista, niin ehkä ei oikein huomaa. Mutta tänään hän sai kuulla se uudestaan. Tie Jumalan luo, tie taivaaseen, Jeesus vasta, minä olen tie, totuus ja elämä. Mun mielestä mä ajattelen ainakin näin, että monta ihmistä, joka on lukenut tätä Raamatussa, on ajatellut näin, että ei tämä nyt vaan ollut vastaus Tuomakselle. Tämä oli vastaus minulle. Tätä kysymystä minä olen miettinyt. Joskus joku yö, joku aamuyö, mä oon rukoillut hiljaisuudessa. En ole kertonut kenellekään, mutta mä oon vaan ihan hiljaisuudessa rukoillut ja kysyn, että Jumala, mikä on tie sinulle? Tämä on vastaus mun kysymykseen, ei vaan Tuomakselle. Että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja tämä on myöskin meidän yksinkertainen, mutta kuitenkin niin tärkeä tervehdys sinulle. Toinen mies. Ei Tuomas ollut yksin siellä Raamatussa, joka miettii näitä asioita. Kerrotaan, että toinen mies. Hän kysyy näin, että mitä minun on tehtävä, että pelastuisin? Siis periaatteessa ihan sama kysymys. Ja kerrotaan, että se vastaus, mikä hän sai, se oli usko Herraan Jeesukseen niin pelastut sinä ja sinun perhekuntasi. Niin yksinkertaista. Jeesus on tie. Ja sitä me uskomme täällä, sitä me uskomme Betania-seurakunnassa. Täällä mahtuu kaikenlaisia ihmisiä ja me yhdymme siihen uskokseen. Uskokseen Jeesuksen, Kristuksen. Jumalan siunatkoon sinua.